Ja sehän olisi lauantai-päivää. No joo, ja kompura lähti päälle. Toivottavasti se nyt ei kuulu tähän kovin paljon häirittävästi. Että tuossa oli aikaisemmalla pätkällä, että mitä kukakin kattoo, ja kaikki oli, tai ainakin oli yksi siellä ilmeisesti, jos ei enemmänkin, että ja katsoa tämän pajamiehen HP-pätkiä, niin aika paljon, niin tuli siitä mieleen, että kun on joskus rakennellut jotain, niin otetaanpas kuva toisin päin ja mennään esimerkkinä yhteen rakennelmaan nyt tuolla CVHC:seen työpainoltaan 4,5 tonnin tuollainen ajokone, mikä tuli rakennettua ihan, no tietenkin hydrauliikkakomponenttia ja tällaisia moottoreita muuta lukuun ottamatta, niin ihan niin kuin kokonaisuudessaan alusta loppuu. Mutta kun tuossakaan värkissä, kun ei päässyt ihan sinne loppuun saakka, että se ostettiin kesken kaiken käsistä pois, että miten tollasella koneella, että jos olisi niin kuin sitä aikaa 20 vuotta taaksepäin, että pystyisi niin kuin tollaista ottaa vaikka 2 kertaa viikossa, kun olisi tällä hetkellä edes, kun nyt tällä hetkellä räppänät kamerat, että pystyisi ottaa tuollaisen koneen rakentamisesta videoa, niin miten paljon sitä viittisi kukaan seurata. Kun se aloitettiin ihan alusta saakka, että tämän saman pienen tallin lattialla pari palkinpätkää ja yksi iso peräjutikka, ja siitä ruvettiin sitten rakentamaan. No, konehan oli sinänsä aika yksinkertainen, ihan hydrostaattivetoinen, oli kyllä aluevaihteistolla, että mistä saa valita sen nopeuden, ja kaikki oli siis omaa valmistetta, niin kuin koko runko-osa, nosturit, kaikki. Siinä oli vielä niin kuin sille, että 2-vipuohjaus. Kourankääntö ei ollut ympäripyörivää mallia, että se kääntyi vain 180, niin se oli vaan oikeassa vivussa, niin kuin kaivinkoneen liikkeet, niin oikeassa vivussa, niin sähköventtiilillä, mistä valittiin joko kouralle kääntö tai koura kiinni ja auki, että ei tarvinnut sitä yhtäaikaista liikettä omien niin kuin polttopuitten siirtelyyn. Mutta sitä ennen nämä rakentelut alkoi ihan, että ensimmäiseen tulee jotain ihan 2-vetosta mönkiää. Se oli alennusvaihteistolla. Eli siinä oli 25 vaihetta, että pystyi taaksepäinkin vaihtamaan pykälää, mutta se oli vaan 2-vetonen. Samaan aikaan kun oli tuo mettäkone, niin tuli 4-vetonen mönkiä, ihan simppeli rakennelma periaatteessa. Suzuki Alton kone pitkittäin runkopalkkien päälle, josta tietenkin hitsattiin tasauspyörästä jäykäksi ja siitä vetoakseli eteen ja taakse. Käytettiin Vortin periä hyväkseen, koska niitä oli saatavilla. Vetumainen perä simppelisti vaan, niin panioputkien kohdalta poikki, johon sorvattiin ja hitsattiin 80 Audin vetoakselin laipat, jossa oli taas sisäpäässä Audin vetoakselit, jotka jatkettiin taas hitsaamalla, niin Alton etuakseli tai vetoakselin jatkoksi. Ja Altosta oli myöskin se tuo
pyörän ripustus, eli MacPherson oli edessä siitä. Ja kone oli kuitenkin niin nelivetoinen, se oli Polariksen Sportmanin mitoissa korkeudeltaan, eli 20 Hondan mitoissa niin kuin muuten pituudeltaan leveydeltään, että se mahtui ihan oikein mönkijän mittoihin. Ja ihan manuaalivaihteet oli, kytkin oli niin kuin ihan rossipyörässä, että sinänsä voi sanoa, että sellainen simppeli rakennelma sekin. Sitten mahtuu samaa aikakauteen mahtuu 2,5 tonnin ympäripyörivä kaivinkone, joka oli ensin popkättinä. Sitten tehtiin sitä ATT helvetti, kun kaivua piti kaivalla. Tähän nyt vissiin tulee niin kuin kollidokumentti ennemmin, niin ettei viitti lapata sitä roinaa sivulta toiselle, että pannaanpa tehdä alavaunu ja pannaan pyörimään. Että se oli vaan ihan yksinkertaisesti pyörivä läpivienti, mistä meni ajomoottorille. Ajomoottorille öljyvirtaus ja lattiassa ajopedaali. Venttiilipöytä oli perseen alla ja 2 vipuohjaus ja normaalit kaivinkoneen liikkeet. Ja ne oli samaan aikaan kaivinkoneet ja no mettäkoneessa ei päässyt ihan perille saakka, että toi kuva ei ole ihan täysvalmiina vielä, että se oli ihan hydrostaattinen kokonaan, että hytti käännettiin ylös ja kaikki niin kuin moottori oli hiasen moottori, mikä pyöritti vain hydraulipumppuja ja jakovaihteessa saatiin valita se alue, että kuinka kovaa mentiin ja penkki kääntyi joko lattiasta polkaisemalla tai penkin vieret kääntämällä niin taaksepäin, missä oli hallintalaitteet taas samoin 2 vivulla kuin kaivinkoneessa. Oikeassa vivussa oli vain sähköventtiili, mistä valittiin kouralle joko kääntö tai kouran kiinni ja auki. Ja se jää vähän kesken sen takia, kun se ostettiin käsistä, että siihen piti tulla mehuveto taaksekin takapäähän, mutta niitä ei kerinnyt valitettavasti tekee. Ja sivuikkunat oli ihan niin kuin nykykoneissakin, niin polukarbonaatti. Ainoa oli, että etu- ja takalasi oli laminoitu lasi, että siinä olisi pitänyt tehdä sermit eteen taakse, verkot. Taakse piti tulla vielä ton sermin sellainen korotuspala, että minkä saisi tipautettua alas sitten, että saisi isomman kuorman sille, mutta valitettavasti sitä ei päässyt käyttämään. Nämä oli nämä niin kuin tämä nelikkomönkiä auton koneella samaan aikaan, kun oli tuo mettäkone ja oli kaivinkone. Kaivinkoneeseen oli kaikki niin kuin mikseripäät. Taas, jossa käytin keroottorimoottoreita pyörittämässä sitä, että sillä oli kuin iso tuo puutarhajyrsin. Että sen kun pisti polkas petaalin lattiasta, kummin päin tahto pyörittää ja työs puomilla, niin se meni 1,20 metriä maan sisään ja sen kun pinta vaan vähän väreili, mylläs sen pois. Ja siihen aikaan tehtiin ja polttopuita. Siihen tuli tehty sitten taas, sekin oli taas hydraalinen, ihan kokonaan hydraalisesti toimiva, kun oli raktori siinä vaiheessa, että saatiin sieltä öljyvirtaus. Se oli ketjusahalla, ihan vuokin sahamoottoreilla, mitä käytettiin myöskin motoissa, että 300 oli reikä, mistä saatiin pölli menee sisälle. Ja saha oli 2,5 senttiä vaille ennen kuin se tuli sieltä reiästä ulos. Silloin lähti saha pyörimään ja samaa öljyä käytti ketjulle kuin hydrauliikka. Kun oli biohydraaliöljyt silloin raktorissa, niin se oli vähäinen määrä, mitä sitä kului sitä öljyä sieltä hydrauliikasta pois. Sen nimi lisäsi sen sinne, kun teki erillisen pöntön. Ja sitten se tippui halkaisukouruun, joka toimi niin kuin jokainen, kuka on nähnyt halkaisukone, niin samanlaisella periaatteella, ihan mekaanisilla venttiileillä. Venttiileillä se, että ja mönki oli sen verran vahva sille, että kun polttopuita oli helvetisti silloin pellolla paljon enemmän kuin nyt, että mettäkoneella niin kouralla sekoiteltiin niitä klapeja siinä kesäaikaan, kun oli hyvä kesä,
ja siitä mätettiin suoraan tällaiseen, tai mätin suoraan niin isompaa isoon ja henkilöauton peräkärriin, millä eukkoa jo sen ihan vaan tarttaamalla sen mönkiä määrätyllä vaihteella käyntiin, ettei tarvinnut kytkintä käyttää, niin ihan vaan tarttaamalla käyntiin ja liiterin eteen, ja siinä oli sähköinen sähkömoottorilla toimiva kuljetin, että sen kun heitteli klapit siihen kuljettimelle ja se ajoi ne liiteriin, että tuli vaan mieleen, että jos näistä rakennelmista olisi kaikista saanut videon, niin kuin noista mettäkoneen, siitä nyt on jotain videoa, on koeajosta, ja siinäkin oli sille, kun oli näin pienet tilat, niin hytti hitsattiin suunnilleen raakana 15 asteen pakkasessa ulkona. Ja sit otettiin niiltä sarannoiltaan ja tyynyiltään pois, niin kuin ne on oikeissakin koneissa. Nostin sen kaivinkoneella pois ja siirin tänne talliin. Ja tallin lattialla pientä toimistokoppia, mikä tuossa vieressä on, niin ei ollut silloin. Ja hytin sai tehdä ihan kokonaan valmiiksi täällä sisällä ja lämpöisessä. Lämpöisessä kaikki ne penkkeineen, kaikki ne venttiilikaroineen, mitkä sille tuli ohjaukselle, koelautoneen, kaikki ne saa tehtyä sen valmiiksi tässä. Ettei mitään muuta tarvinnut kuin vetää kone raktorilla ulos, kun ei sitä pystynyt ajamaan, niin vetää ulos ja nostaa hytti päälle ja mitähän siitä. No en mettäkoneen tekniikasta nyt ei oikeastaan mitään muuta, että vaikkakin oli edessä ja takana omat lämmityslaitteet, puhaltamassa eteen ja taakse ja kaikkia muuta, että se vaan tuli omaa käyttöön, se piti tulla, mutta siitä yksi kaveri kiinnostui sen verran paljon, että siinä kaksi päivää käytti autoa sen vieressä talvi aikaa ja silloin täytyi mennä tuo Esa pihitsimaski päässä ja koputtaa akkunaa, että jos olet siitä niin kiinnostunut, niin kyllä se myytävänä on. On, että sieltä kysyttiin hintaa ikkunasta ja mä kerroin hinnan ihan, vetäsin vaan sieltä Esapin maskinalta sen hinnan, niin ja sanon, että annat, se oli sellainen 5-3-vitainen poppari, niin annat se paketin vaihossa ja sen verran väliin, niin konehan on sinun, niin sieltä on jo tuki käsi ikkunasta, että selvä, tehdään kaupat. Ongelma ei siinä vaan ollut, kun että piti samana iltana saada hälle kotipihaa ja sehän nyt saatiin järjestetty se kuljetus siihen aikaan, niin että se oli 8:30-9 aikaan, ajoin sen siihen navetan eteen. Ja mikä vittumaisinta siinä on, täysin uudesta rauhasta tehty kone, niin taitaa seisoa tänä päivänä ihan siinä samassa kohtaa. Ja sillä ei ole tehty yhtään mitään. Et itessä on varmaan 2-30 mottia sillä ajettua puuta tai rankaa, sanotaan näin, niin itselleen. Ja se, kelle se meni, niin se ei ole tehnyt sillä yhtään mitään. Elikkä niin kuin se meni, se rakennelma ihan täysin hukkaan, niin vaikka tämä ei mitenkään liity siihen, mutta että miten olisi saanut niin kuin innostuneita tämän kanavan seuraajia sille, että jos siihen aikaan olisi saanut, olihan joku, mikä helvetin Canonin videokamera oli, mikä jollekin pienelle rompulle nauhoitti, että kyllä siitä videot voi ostaa löytyy ja mahdollisesti jopa valokuviakin, niin en miten siitä olisi kiinnostuttu, että sanotaanko ihan tuollainen mettäkoneen rakentaminen, vaikka sitä nyt teki siihen aikaan ihan ei lupiaskin kanteen, vaan ihan paperille. Täytetään piirustukset mittasuhteessa, että minkä kokoinen siitä tulee, että tiesikö sen ympäripyörivän kaivinkoneen rakentamisen jälkeen, että se ei ole ihan niin kuin pien urakka, että ennen kuin se on valmis ja maalit päällä, että sillä pääsee niin kuin tuohon mettään puun siirtoon. Ja
Että tällaisia pieniä rakennelmia. No sitten sen jälkeen siihen väliin mahtuu kaikki, että sellaisia pieniä, minkään kupotan kokoisia puutarhatraktoreita. Tuli tehty ainakin 2 kappaletta. Ne oli Volkkarin dieselikoneella kaikki. Kummatkin mallit. Et niitä rakennelmia olisi paljon, mistä olisi siihen aikaan saanut videoa, mutta ja varmaan ehkä olisi ollut jotain kiinnostuneita katsojiakin siihen tällaiseen, niin kuin nyt, mihin tämä menee, että miten tällainen rakennetaan ihan niin kuin alusta loppuun. Periaatteessa, niin kuin, että tehdään kone tyhjästä käyttämällä eri vehkeiden komponenttia siihen hyväkseen, niin. Tällainen mulle jätti mieleen, että vaikka noita moottorisahoja kaikki siihen aikaan oli, kun tietenkin ne polttopuut jouduttiin tekemään, vaikka näitä koneita oli, näitä koneita rakensi samaan aikaan. Mut en edes muista, mistä on toi pelto kokonaan tuolta raivattu alapuolelta, että mikä oli Jonssin tyyppikään, millä niitä sahattiin ja mikä oli niin kuin klapien katkaisukoneessa, millä saattiin niin kuin pitkänä kuitenkin tuotiin toi reaktorilla ne puut tuolta pois, millä ne katkottiin, joku stiilihän siinä oli, mikä hän nolla tyypiltään se oli, joku muistaakseni 70 jotain kuutioinen, vittu en muista yhtään tyyppiä, ne ei paljon silloin kiinnostanut noin, ne vaan piti hoitaa se touhu ja se palikka lyhyeksi ja, tai se puu lyhkäiseksi ja sen jälkeen se meni halkomakoneeseen ja sillä se ja sitten niin puut liiteri ja niitä oli enemmän kuin nyt, että tai joka paikka oli oikeastaan täyteen, niin, mutta tämä koneapu oli silloin ihan korvaamaton ja kaikki niistä oli oma valmistetta pelarusta lukuun ottamatta, että se oli ihan vaan, mutta siihenkin oli tietysti taas kaikki muut värkitetun ostolaitteet ensinnäkin tehty ja kaikki muut itse, että en tiedä olisiko tosiaan sit ollut sellaiseen touhuun enemmän seuraajia tällaisella kuin joku mokomien kiinalaisten moottorisahojen värkkääminen. Siinä oli pöydällä olisi 18 kuin joku 17 kuutiosenttinen ihan tuli uusi hydraulipumppu, että tämä kävi mielessä tuo Subaru, että siitä tekisi sen levyn hydraulisesti toimivan, mutta siinä oli sitten taas se, että kun on rintapelti ihan yhtenäinen, että sieltä ei pääse läpitte olisi päässyt letkutusta vetää silleen, että ne olisi pitänyt vetää pohjan kautta. Ja sitten se ei olisi ollut hyvä paikka ollenkaan. Ja tietenkin siihen olisi pantu mekaaniset venttiilit. Tietenkin olisi täytynyt panna tuohon levyn nostoon ja laskuun, niin kellutakara, joka nyt maksaa vähän enemmän, vaikka olisi 38-venttiilikin, niin kellutakara siihen levyn nostolle, käännölle, ja kummatkin olisi tarvinnut tietenkin olla kaksitoimisen, että kahdella ihan 38-lohkolla olisi pärjännyt niin ihan hyvin siinä. Niin. Mutta sitten katsoi, että toi vinssi on maan simppelimpi tehdä ja paljon nopeampi, että ei tarvitse hydrauliikkaletkujen, ja vaikka tämäkin olisi ollut ihan simppeli panna pumppumoottori pyörittää ja vähän alentaa sen nopeutta, että peruskierrokset olisi voinut olla Subarussakin jollain ihmeellä laittaa johonkin 3 tonnia ja tämä olisi mennyt 1,5, niin sitä olisi voinut käyttää muuallekin. Muuallekin sitä öljyvirtaa, kun olisi ottanut niin sanotun lisähydrauliikan sieltä keulasta ulos, niin sitten olisi voinut käyttää halkomakoneen, tehdä minkä tahansa, että se olisi toiminut niin kuin koneikkona. Mutta sitten ei, että siinä ei ole mitään tolkkuu. Ja sitten kun kaikki on nykyään
paljon arvokkaampaa niin kuin rauhahintaa, että mitä rakennella. Rakennella täytyy yrittää, vaikka tästä tulikin tällainen huuhaapätkä, niin laittaa jonkunnäköistä kuvaa. Vaikka tästä mettäkoneesta, en tiedä löytyykö niistä, no löytyy, niin tuon kaikki on. Kaikkien muuta on vielä paljon siihen lisää, että ensimmäinen taso on sellainen runko-ohjattu etukuorma-ajalla pian sellainen niin kuin, ja sitten tuli samankokoinen taas sama valmistus siihen väliin, olikohan Nissanin koneella sellainen kuin Ville on ihan runko-ohjattu sekin ja samanlainen suunnilleen, mutta pienemmässä mittakaavassa ja etukuorma-ajalla. Että tällaisia pieniä rakennelmia kaikki tehtiin tässä samassa tallissa, mikä on nyt, että tosiaan toimistorakennusta ei ollut ja tää koppii tossa ja sen takiakin on pöytä tuota päästä, vaikkei sitä nyt ole koskaan tällaisiin videoihin laitettu, koska sillä ei ollut mitään merkitystä, niin sekin on saattu moottorisahalla poikki. Koska se mettäkoneen rungon häntä ei mahtunut, se oli tuolla seinässä kiinni ja keula oli tallista ulkoon. Ulkona, että ovet oli silleen, niin kuin siellä oli joku helvetin pelti, mikäli mulla oli päällä silloin, että mahtui tässä sisällä tekemään. Ja hitsauskoneet oli kaksi, tuo vanha Kempin muulta, ja mikä on nyt, ja sitten oli toinen tasasuuntaan. Ja että millä pääsit saa paksumpaa puikkoa, kun toi muuntaja vaan rasittaa yhtä vaihetta, kun sillä hitsaa, että sit palaa yksi nalli vaan. Niin tällä suuntaalla sitten taas pystyi hitsaamaan niin kuin 4 millin puikolla, mikä nyt olisi mettäkoneessa tärkeää johonkin kääntöön kaikkiin muihin. Ja siitä, tää on lähdetty sanottu vissiin aikaisemminkin, niin pannaan ponssen suunnitteluinsinöörille vieremään vielä sen aikaisen, jos sattumalta on jossain eläkkeellä. Ja vaikka ei kattelekaan tällaista videoa, niin sille kiitokset, että annoin vain peräkset ja puikot ja kaikki muut, mitä käytetään. Niin lujuuslaskelmat teki rungon kierrolle ja käännölle, niin olikin 3 kertaa vahvempi, mitä olisi pitänyt olla, kun ei itsellään ollut mitään väliä siitä, että paljon siihen tulee painoa, niin kuin näillä oikeilla koneilla meinaa se painokin. Painokin jotain, niin siellä autettiin sen verran, että siellä sai määrätä teräkset, mitä siihen käytettiin, ja puikot. No sitten tulikin vasta siihen, että ei jää päällekään, että jos siellä mettäkonetta teet, ettei osaisi hitsata, että niin niille siitä lujuuslaskelmista siihen, niin että täytyy varmistaa huvikseni sieltä kautta, ja sieltä tuli kyllä tietoa, että niille jälkeenpäin kiitos, että miten toimii ainakin suomalainen yksi firma, että siellä kyllä pantiin koneelle ja kun oli ainevahvuudet ja paksuudet ja rungon kierron, että minkälainen se oli ja kooltaan ja kaikki oli ylhäällä, niin mutta ne on kaikki mennyttä, että nyt tehdään tällaisia ihan pippelipojan hommaa. Kaikkihan oikeastaan alkoi jo paljon aikaisemmin töissä. Työnteossa, että tässä samassa kylässä ensimmäinen, voisi sanoa, että isompi rakennelma oli, niin sellainen sisun selkää, niin tehtiin mettäkoneen kuljetusauto ja senkin tein ihan siinä sen aikaisen työnantajan pihalla ulkona, että ensimmäiseen runko puhtaaksi, kaikki vehkeet pois, sen jälkeen tuli se apurunko siihen päälle, minä laitan mettäkone päälle ja sen jälkeen kaikki öljypöntöt, kaikki muut, telinnostajat, kaikki mitä sinne tuli, polttoainetankit, sinne minne vaan mahtuu. Ja se tehtiin tuossa, sen tein silloin, mitä hän olisi ollut, jotain loppukesää, niin ihan ulkotiloissa, ihan ulkona pihalla. Se tehtiin kone siihen, tai se alusta siihen kuntoon, että se meni katastukseen ja läpäs sen. Se oli ihan jollain British Leylandin koneella, tosin allisin vaihteistolla, jolla ei kyllä niin kuin ollut muuten
muuten sitten niin kuin mitään käyttöä. Niin. Ja toinen samanlainen niin sitten tuli tehtyä saman firmahommissa, mutta sitten ihan hallin sisällä, että se tehtiin toiselle taas samanlainen systeemi, mutta tuli muistaakseni taisi tulla, tulikohan Scanian päälle, että Sisu antoi siihen aikaan suurimmat nämä niin kuin kantavuudet noille koneen laveteille, niin no en nyt ihan muista sellaista, että mutta nämä nyt ei mitenkään liity siihen, että vaikka tuosta vettäkoneen rakentamisesta olisi saanut tehtyä pätkää viikoittain vaikka parikin, että olisiko sillä enemmän ollut sitten seuraajia. Mutta se on vaan sitten, että kun on tuo luonne sellainen, että silloin kun tehdään jotain, niin silloin ei ole oikein aika paljon, tai ei ole paljon niin kuin aikaa ruveta kuvailemaan mitään, että minä en muista, onko siitä itse koneestakaan niitä kuvia. Kyllä sitten jotain koja jo kuvaa on videollakin, mutta en muista, että onko siitä mitään valokuvia. Kun silloin piti tehdä ja tietenkin saa päivän aikaa jotain aina aikaiseksi, niin ei ollut aikaa. Ei ollut aina siihen samaan aikaan, oli näitä raktorihommia, kaikkia muuta, oli 12 taavettia, oli allisia, sellainen helvetin pitkä kolmosperkin sillä, samaan aikaan näitä muita koneita, että mitä sitten värkkäätiin, mutta ne nyt oli ihan, mitä niistä tehtiin sitten ja mihin käyttöön ne jalostettiin, mutta nämä nyt on ihan, nämä oli oikeastaan, niillä ei oikeastaan ollut mitään merkitystä, ne oli vaan niin yksinkertaisia. Mettäkone oli ehkä ainut, mihin sitten alkoi rakennusinto loppumaan. Ja sitten se, että se teräksen hinta nousi. Rauhan hinta nousi niin saatanan kalliiksi joka paikassa, että sit ei enää kannattanut mitään rakennella. Niin kuin ja omatoimisesti. No ainoastaan, että eilisen raktoriin, niin mikä oli niin kuin aurauskäytössä, niin tuli tehty alueaura ja alusterä ja sellainen tavallaan hesemallinen takalevy sinne perseeseen. Niin et kun näistä olisi siihen aikaan tehnyt jotain tällaista tupevideoa, niin minusta tuntuu, että niitä olisi voinut moni seurata paljon enemmän kuin nyt tällä jotain. Voi sanoa, että nämä on ihan huuhaa paska touhui tällä, mitä nyt rakennellaan jotain helvetin moottorisahan pakoputken avaamisiin johonkin Subarun nokkaan jostain mönkijän levystä pikkasen levittämällä. Muutama pellinpala hitsaamalla kiinni johonkin, niin eihän nää oikeastaan mitään sellaisia rakennelmiakaan, että kunhan ne on niin yksinkertaisia, että verrattuna johonkin tuollaiseen, niin kuin esimerkiksi noin kaivinkonekan mitenkään niin ympäripyörivä sellainen, niin mitenkään niin hankala ollut, että hankala ollut rakentaa, että mutta tällaista tuli tuossa, mulla jätti oikeastaan eilen illalla mieleen, että miten olisi ollut tämä, että miten tätä kanavaa seurattaisiin, jos olisi siihen aikaan pääsisi takaisin, mutta kun nyt valitettavasti ei pääse, että nyt vaan muistelee niitä, että mitä kaikki on tullut rakennettu, että tuollaiset jotkut kiilat, mitkä laitetaan tuonne puun väliin ja ruuallaan niitä, niin ne on ihan kuin kusis hankeen reijän sellaisia rakennelmia, niin se ei paljon tarvitse korvaa raapia, että
sama kuin se sellainen levittävä kiila, mihin painuu se nailonikiila väliin, niin tota, sellainen pitää rakentaa, mutta kun vaan viitti ruveta rakentaa sitä, että se on ihan siitä kiinni, että se on ihan niin, se on niin simppeli rakennelma lopun perin, että sitä ei yhtä sanotaanko niin kuin sanottua työpäivää enempää, niin sitä ei kyllä tee, että kaikki ne niiden teräspeltien, mitkä siihen tulee, niin lämpökäsittelyyn ja kaikki ne muihin, niin siinä ei päivää enempää kyllä saa menee aikaa. Että. Mut jospa sellainenkin sitten jossain vaiheessa niin tulee rakennettua ennen kevättä, niin tai silleen tehtyä hysättyä, kun se on niin yksinkertainen rakennelma, kun tajuaa minkälainen se on, niin tota, ei siinä. Ei siitä kannata ainakaan 600 maksaa, se on aivan varma, että kun sen pystyy tekemään ihan hyvin itsekin, niin ihan samanlaisesti. Niin. Mut, tulisi nyt on mennyt jo 29 minuuttia vai mitä liian on mennytkään, ettei vitti kukaan katsoa tätäkään, että jos tekisi niin kuin elämänkertaa tästä, että mitä on rakennettu ja mistä on aloitettu ja mihin ollaan nyt tultu, että nyt ei muuta kuin terotella jotain saatanan moottorisahankettinkejä, niin tämä on ihan, siinä olisi varmaan 2 tunnin ohjelma voisi tulla, että kuka sellaisen viittii katsella, että mitä kaikkea on niin kuin värketty. Että. Mutta tällaista, ei tätäkään kyllä kukaan kato, enkä tiedä kehtaako tällaisen laittaa, mutta tuollainen muljahti vaan tuossa mieleen, että mikäpä olisi se tilanne, että jos pääsis siihen aikaan takaisin ja nämä kamerat nauhoittamaan, kun pannaan tota puikkopalaa tehdään, vaikka joku no, olkoon nyt satana mettäkoneen sermi sinne, se nyt on ihan yksi simppeli, mutta kaikki justiin. No. Nyt on vähän turha mietiskellä jälkeenpäin, että on asioita, joihin ei voi yhtään mitään niille asioille, eikä niitä pysty vaikuttaa mitenkään, eikä niihin muuttamaan. Se on tosiaan se eilinen ja huominen on ensimmäiset niistä, että tälle. Mutta tämä oli nyt tällainen lauantain purkaus täältä piilosta, joka tuli tuossa vaan mieleen ja katsotaan nyt sitten lataillaanko vai ei. Tämä kuitenkin hyvää lauantai-jatkoa.